poikien kanssa päästiin läpi turvatarkastuksesta läpi ja nyt mennään etsimään joku saatanan taverna, mistä me saadaan avaimia Airbnbihin. Nyt ollaan virallisesta Albaniassa. 50 keski-ikäistä albaanialaista kysyi multa just, haluanko minä taksia? Mä vastasin kaikille vuorille, en todellakaan. Ensimmäiset Albanian maut. Birra. Ei bar birra. Elbar. Elbar. Korsaa. Mitä mieltä? Blonde beer. 1-5 arvostelu. Mä sanoisin 3,1. 3,1. 4,1. Aika kova arvostelu. Annoitko sä vaan sen alkoholiprosentti, mikä sen 4,1? Tosiaan saavuttiin Albaniaan ja heti ongelmi. Airbnb host Mr. En muista nimeä, oli jättänyt huoneeseen avaimet. Mä luulen, että se oli käynyt siellä vessassa vaan paskalle. Se haisi sen verran pahalta, että se ei kehannut päästä meitä sinne. Ja nyt se sanoi, että tavataan uudestaan puolen tunnin päästä. Katsotaan, miten käy sit. Nyt on Albania Airbnb checked in. Tää on kyllä ihan moderni näköinen huone. Tai siis kämppä. Mä puhuin pojille, en kameralle. Iso sänky. Pari AC-laitet. Kaksi erillistä parveketta, joista on ihan kivat näkymät. No, kivat ja kivat. Ja iso huone. Teddy bear. Ja kolmas sänky on tuossa sit. Sänkysova. Isompi barbeke. Juu, tää on kiva. Tämmönen, seuraat pari yöt. Pakko saa videolle. Historiaa on tapahtunut, Vilkun pisse on tuolla, kun meikäläis on tossa. Se on jakoisella tossa. Ne menee aika hienosti sillä lailla. Foodiumi. Joo. Nyt tultiin vetää proper pizza. Mitä veikkaa, onko se proper pizza? No veikkaa, tää on aika hyvä. Joo, no niillä oli aika mielenkiintoisia, kyllä niillä oli, niillä oli burger pizza ja best selleri, me otettiin matso. Matso miehillä matso pizza. Paikallista katuruokaa. Joo. Mut loppulasku oli 3 bissiä, 3 pizzaa, 30 €. Et ei se pizza voi liian paskaa olla. Niin taas nähdä. Thank you. Aika hotti jo. Hyvän näköistä. Tää on vähän kuin albaanialainen kotipizza, mut parempaa. Tänään testis paikallinen IPA, birraria e gyushit. Vaikka nimi viittaisi siihen, että se on paskaa, se on kaljaa. Se on ihan hyvää kaljaks. Ja tässä on ranta. Tässä on meidän dokumentin pari. Näyttää aika kylmältä edelleen. Jälkiruokaa. Niko otti natsin. Se on toi. Joo, ei meillä aikaa. Ei me odotettu näitä ihan liian kauan. Nyt mennään, syödään. Ei enää kuvata. Possujuna kulkee kohti vuoren huippua. Siellä on jonkinnäköinen, en mä tiedä, onko ne jotkut rauniot vai linna vai ruokapaikko vai mikä hemmitti se on, mutta se näytti hienolta teille parvekkeelta, kun katsottiin, niin se oli valaistu kokonaan. Matkaa 4,5 km nousuu, 250 about, ehkä sitä luokkaa. Molemmat on! Let's go! Leijona hyppää tuolla puskasta. Kuka on hitain, se kuolee. Castle of Lecuresi. Mene kalsarit vaihtoa tän reissun jälkeen. Ainakin pesu. Eilen pestys. Ottakaa nyt vuori, kun pitkä ne jatkuu. Ei oo enää kuin varmaan 500 metriä.
hiki painaa päälle, pohkeen verisuonet pullottaa, laiskat turistit tulee alas takseille. Suomi poikki perkelee tuli ylös. Lighthouse. Tässä on tää nähtävyys, mitä me tultiin kattamaan. Kaikki tämä kävely ton pienen mökin takia. Ei oikeasti. Siellä on Castle on the Hill. Pöksä, tässä on uuden bokserikin. Kahden uuden bokserit tosta. Eka. Kirkossa tai sitten tää on joku rukoushuuto. Alamäki on rento juosta kohti ravintolaa. Katsotaan kuin pitkä jakseta. Juostiin itsemme matkalla olleeseen ravintolaan, josta on kivat näkymät Albanian maaseudulle. Pikkäs pitäis tulla kaiken näköistä uppopaistettua meren elävää. Mitä sä otit, Peksu? Mitä se oli? Ground beef kamaa kuin mä. Ground beef steak. Joo, joku steikki. Barivaljakko sai tommosen kyseisen pihvin salaatinlehdillä ja ranskalaisilla jalostettuna. Äijäruokaa. Nyt sai myös allekirjoittanut oman uppopaistetun ruokansa. Siinä on kuollut rapu. Nyt on syöty välimerellistä ruokaa. Olisikohan se ollut sit joku 7.5. Jos se olisi ollut lihalautari, niin sit se olisi ollut ehkä 9.5. Mut loppulasku oli 50 kaikkines päivines kuulemi. Suht halvalla päästiin. Tämmönen kärry meillä on tänään pe. Hienosti tuli, hienosti meni. Toivottavasti menee hienosti loppuun saakka. Meikäläinen toimii kuskina tänään, Opel Meriva. Otettiin pieni pitstoppi, sikaristoppi. Ollaan about puolesvälis. Mä en tiedä, about puolesvälis varmaan saadaan tästä Blorea, missä on meidän seuraava majoitus. Tuossa on joku sonnin paskaa. Pitkän ajomatkan jälkeen Sarandast Bloreen allekirjoittanut kuskipenkillä. Helvetin stressaantunut, vihanen, suuttunut, kaikki negatiiviset adjektiivit. Vihdoinkin saavuttiin Bloreen Airbnb:hin. Herra Italiana tuli antaa meille avaimet ja sanoi, että pistäkää palasiksi. Täältä näyttää korkea makuuhuone, AC-laite, tärkeimmät. WC, tyylikäs, puhdas, pari sänky sekä sänky jollekin yksinäisellä. Hoho, jääkaappi löytyy, liesituuletin. Nyt ollaan sivistyksen parissa. Bloren ensimmäiset ruokailut. Dinnerillä Beer House 24. Tultiin ottamaan paikallista ruokaa eli pizzaa, joka on siis Bloresta kotoisin. Tää on osoittautunut varmaksi valinnaksi. Melkein me joka paikasta löytyy, maksaa 3 €. Pina colada. Sarande oli ihan tällä jälkikäteen voi sanoa paska. Se oli vähän keskeeräinen. Ja kaikki paikat oli
oli sit baari, ravintola, mikä tahansa kyseessä, niin tuntui, että oli vähän keskeeräisiä. Ei niissä ollut minkäännäköistä tunnelmaa. Niin, tunnelmaa. Ei niissä ollut mitään tunnelmaa, ei niissä ollut mitään tiettyä. Ne oli vaan simssitaloja, mitkä oli lyöty kasaan ja toivottu, että ihmiset maksaa rahaa. Me ollaan tässä ihan rannan kupees. Oh. Tuolla näkyy vuori mukavasti tuolta taustalla. Näyttää aika likaiselta. Ei tästä mitään läpi näe. Ei pitää. Me luultiin, että tää on lasista tehty. No kun porukka kaikki katteli alaspäin. Se on jo betoni. Se on betonilautta. Ne varmaan katsoo, että tästä kenenkään paskaa. Joo. Tässä on pojilla muutama drinkki takan. Mut kyllä me ajattelin, me ostetaan biljetit ja mennään katsomaan. No semmonen homma, että pojat meni samaan autoon. Se on tupla kovuus, mitä mä tulen teitä päin. Kamera lentää. Ei oo paha. Meillä on dashcam. Parempi olla. Onks toi niinku jarru? Mitä mun auto ei liiku? Laitan se kulikko sinne. Ajan sinne sisään. Vittu, kyllä se oli 200 arvoisen. Joo. Meillä on Glock. Is it a Glock? No, it's a Beret. Beret? That's good. This is our host today. Eating peanuts. Popcorn. Yes. Alright. Hey. Here's we wanna shoot. How many? It's the ticket. It's not the red ticket. Fuck. Yeah. Which you, one? You need this one. Yes. Okay. Nice. Okay. James Bond himself. 007. He's right here. Me odotan joku pissepanos. Joo. Olisiko ketä kaataa vähiten, niin tarjoa molemmille juomaa. Pisset, pisset jostain kaupasta, marketin sen. Mä voin aloittaa. Ei jumalauta. Nyt on paineet. Mä en oo Intissäkään päässyt vielä ATT:stä läpi. Peksa, mitä sä luulet, ketä joutuu tänään maksuun meidän häksä? Mulla on vähän paha olo siitä, voi olla minä ite, mut... Jes, lamas! Okei, okay, 8. Alkulämpö, paitaa, yksi nappi auki. Yksi nappi kiinni ehkä. Minä ite mun. Peksa oot puttuu silmällä. Peksa on maksumies. Ei oo, ei Peksa. Mut sun veikkaus on oikeeseen. Kai silläkin jotain voittaa. Lähetäs kauppaan. Tultiin poikien kanssa ottaa pienet yömyssyt toi noi kello. Lähentelee yhtä. Meikäläinen näki listalla sujukin, mikä on spicy sausage. Ja se on tämän näköinen. Tää on hyvä vetää tälläi kello 0.40. No on siinä vaiheessa vähän salaattiakin. Katsotaan kuin hyvin tulee uni. Mä heräsin tähän kauniiseen sunnuntaiseen päivään. Airbnbist, Vloren keskustasta. Pojat on ollut hiljaisia tänään. Vanha varo mistä johtuu, mut... Tämmöset oli... Tämmöset löytyi täällä. Mä en tiedä mihin näitä on käytetty. No silmälaput. Nyt jumalautapa. Selittäkää. Selittäkää tää löytö. Ne ei oo kyllä silmälaput. Vai onko?
reppuja, että tänään on ollut rannalla ja uimasyyden. Mun täytyy varmaan lopettaa tämä dokumentti tähän. Me ollaan Vlören vanhassa kaupungissa. Vlören vanhan kaupungin Grillhouse tarjoaa tänään lihaa, ranskalaisia ja leipää. Bussin kanssa tultiin. Mistä tuosta? Vlörest, Tiranaa. Kuinka pitkä reissu? 2,5 tuntia. 2,5 varmaan. 2,5 makso 7 € per henkilö. 6 euroa. Meiltä kusetettiin vilkulta ja muut white man price, mutta ei. Sitten hypättiin bussiin, missä luki keulas Skoder. Tyhjä bussi. 300 täällä näin. Ei oo ilmastointi muuten täällä. Vähän vanhahtava bussi muutenkin. Mut Skoderi, en tiedä kauan tästä mahtaa ajaa sin. Pari tuntia varmaan taas. Varmaan joo. Pari tuntia varmaan ja sit sieltä pitäis löytää joku tapa, millä me päästään Montenegroon. Päästään me tänään päivä sit jo Montenegroon. Tällaista tänään. Millaista huomenna? Sen kun tietäis.